ya se voy a hacer. Thank you.
Foi leve. Foi uma. Auto. A coisa deve ficar na colônia, falou. Era de volta, mas não. Tämä sorti harrastus. Tai se on osittain harrastus ja osittain sairaus. Ei. Ei vaata luopu mistään. No, siellä on vanha 4.0. Oli jo ja ruupaa rapsu. Tietysti voi olla sitäkin lajia, se myös myy sieltä, jos joku älyä kysyy. Mä tiedän, että heitä on missä minusta vanhoja autoja. Ja tota... Tulee kentästä. Joo. Eipä niillä meille asiaa on. Ei siinä ole mitään asiaa, koska saattaa vielä olla sellaista kaulia niskalla sitten, kun ne kattuvat. Thank you.
sen seisin ja sen laittu saakin vasta. Ja aseman eteen. Joo. No tästähän menee kyllä kauttua vai mikä vaikka sokerteessa on. No ne meni. Meni kiinni. Puhutaan hippeistä kiinni. Eikö Suomesta... Joo. Toulua, joo, on tällainen. Tässä on kyllä. Joo, se on silleen tähän taas. Tykkäisinkin lähtee aina vähän etuudessa, kun kaikki on kynnissä, niin kun yksi lähtee. Hän oli vähän sellainen hätähousu. Me odotetaan mieluummin ne matkustajat siellä humppilassa. Sieltä jo saatanut joku tulee. Niin. Tänä kesänä olisi hätäinen kolmikytööli. Sieltä jäi kaksi matkustajaa. Joo. Onneksi oli kaksi päivä, niin ei kauan tarvitse. Joo, kun on taas seuraavaan. Joo.
Lähdetäänkö metsästään vai pitääkö makkaraa, mutta hyvä tapa. Kikkot, se on lievä ylämäki, että on tavallaan vauhtia ja sitten avaa kaikki peikko pääkökkäsiä.
sitten kun se menee aina yli, niin sitten se rupeaa vetämään niin aina, se menee aina päälle sitten. Ja siinä on sitä riskiä, että vetää tehon kanssa siinä magneettiin, että se pysäyttää sen. No sitten siellä laahassa yksi akseli, niin mä joudun, tai se ei rullannutkaan, se jää niinku yksi vaunu vai kaksi vaunua, jotka ei tullut yli siitä. Se ei jaksanut, ja sitten se ei jaksanut vetää ne, mitkä oli mennyt yli. Jos nyt yksi mennyt yli, niin ei jaksanut vetää sitä muuta roikkaa, kun se on se yksi jarru kiinni laahassa. Sitten mä katson silleen, että on se virtin sellaisessa kohtaa, että se on niinku menneestä magneettiin. Voi ottaa suoraan teemolla, että kaikissa päivyksissä kiinteä teho, niin se keskimmäinen runko oli just se magneetin ohi, mutta ei vielä erotusjaksossa. Se meni niin pääkappisen kiinni täysin teholla, sen jakso veti valokaaren siihen neuvottelemaan. Niin hirveen lysäys Helsingin ratapihan pitriksi. Joo, sen on heitä useammassa monta kertaa just nähnyt kysyttää ja ilottuneet. Joo. Se yleensä se tapahtuu sen takia, että se automatiikka on jostain just käymässä siinä. Mutta muutenhan se kyllä pitää sitten pakko olla tässä. Siitä tuli vähän isompi salokas. No ei se, itse asiassa se vaan meni, se löi maihin, niin se sen takia katkas sitten se syöttöön semmosen. Niin, se sinne laittoi sähkökeskuksessa takas päälle. Niin, niin. Siellä ei mennyt mikään rikki. Se oli keskellä yötä. Se ei häirinyt mikään tämä, esimerkiksi siellä on 16 päässä. Niin. Kaksi tuli täällä, mutta me mennään varmaan läpi. Ei mennä. Läpi mennä on se ollut. Siellä ei kovin pitkää katkoksia tarvii olla, niin se on se kanssa aika iso. Mm. Ja jos Pasilasta saa liikkeelle ja on vihreä edes, niin se Helsinki asti pääsee kovaa läpi. Toiseen suuntaan ei ole liikkeelle. Helsinki päällä on hyvä mennä, sieltä ei pääse karkuun. Seinät vastassa. Poista yrittää. Sitten tulee tosiaan ne seinät vastassa. No, vaunut muutama vasti rikki. Joo. Pääsivät vapaasti valumaan sen. Mä olin silloin 90 työkaverin kanssa. Me oltiin syksyisellä Helsingissä hommissa. Niin aamulla oli heräilemässä ja katsoin aamu-TV:tä, kolmassa aamu-TV-tunnan jo siihen aikaan. Mä tähän sanoin, että kaveri oli käymässä vessassa vai missä, ja se tuli siihen vaan sanoa, että tähän. Siellä on mennyt junaa asemaan seinästä läpi. Mitä? Niin, junaa on mennyt seinästä. Mä en muista, että mikä sen aiheutti silloin tarkkaan. Siltä on viimeisin. Ei kun 90 syksyllä tai... Ihan pii vaan kahvina mä tuun tänne. Se oli tota... Selität sulle sen tuo juttu. Joo. Mitä se aiheutti? Joo. Jarmo Matti sinä sen aika kaupasta, että mä kun kyllä laittaa tässä lampuja. Aha, joo, no minä istun tässä sen aikaa. Mä nyt ei itse asiassa jutellutkin sen kuskin kanssa, joka oli aina. Se ei ollut koskista. Ei, ei ollut varmaan. Thank you.
Kyllä se pitäisi olla lanka. Että se ole sitten toisesta päästä irti tai taivasta näistä. Sitten kun on valttilokkaa ei ole palaa. On tämä palaa. Se ei vastu pellaa tuolla kohdassa, kun on pyssi tuolla. Mä oon 2415. Thank you.
pitää keksiä keväällä vaikka kun... Veikkaanpa, että ei ole alkuperäinen linja tällä hetkellä. Varmaan nämä muuttavat tehdä tähän moottoriteen. Oli vähän sen näköisesti justiin tuossa siltojen. Milloin henkilöliikenne Raamatulla on? En osaa sanoa, mutta veikkaisin 80. Länttäliikette loppumisen kuitenkin. Niin. Aha. No, siellä raamalaiset odottaa meitä jollain. Tämä on kyllä hieno tämä asia. Tämä on tosi hieno. Hetken pysäys ja sitten jatkaa.
tuonne litri. Joo. Tässä on tää 1958 ja oltaan sinne satamaraiteistolle pyrkimässä tästä. On aivan hetken päästä. Ei tästä musta päästä kuin tästä laitteesta. Joo. Tuu. Se on tehty. Se lähtee kans sinne. Joo. Ootas mä pysäytän tohon raidon puolelle. Saa tota vähän käsiä vapaaksi. Sen verran löytyy. Mutta ootas mä otan tosta noin.
sitten siellä ennen kuin Raumalla lähtö aika halvaa kuin vähän, niin missä me nyt seistään, niin jossain siellä sama löysyy jo ahduista. Kaveri sykkösessä. Mikä takia siinä on niin pitkä aika, jos ei tänään niin kuitenkaan ruokailu ole? No siinä oli muuta liikennettä. Okei. Okay. Joo, joo. Periaatteessa me lähestettiin täällä tasossa pois. Silleen, että lähdemme tämän finanssiin. Ei sattunut. Oikein. Ei sattunut nyt toi tietokone taskuun. Joo, oikein. Tämä on se ensimmäistä. Ainakin tuo osoittimen perusteella, kun katsotaan tämän hyvää täällä. On raudat. Se on itse Kouvolasta ja sen kollega oli Turusta, niin niillä käy hirveän kova paikallista. Aha, tuolla on nää mutkille ja sitten tuo. Joo. Missä meidän kannattaa mennä? Tullu vihetys käydä vielä kun saa aikaa käydä.
jonkun kokoinen semmonen villi. Se loppuu tuonne tulla reisille. Halli tulee tuolla just vastaan. Aika pitkällä hänelle päästään.